Suomessa metsästetään hirvieläimiä vuosittain useita kymmeniä tuhansia yksilöitä. Tämä merkitsee useiden miljoonien kilojen rahtaamista pois metsistä, usein vaikeakulkuistenkin matkojen päästä. Se vaatii mittavia ponnisteluita ja hikisiä kilometrejä. Puuruhirvenvetolevy on kehitetty helpottamaan nimenomaan suurriistan kuljettamista maastosta jatkokuljetuksia varten. Puuruhirvenvetolevy on valmistettu erittäin kestävästä 6 mm vahvuisesta HDPE-teollisuusmuovista. Sen etuna on, että se on riittävän jäykkä raskaidenkin kuormien kuljettamiseen, mutta riittävän notkea antamaan sopivasti periksi kivien, kantojen ja muiden jyrkkäpiirteisten maastonmuotojen edessä. Pienemmät ojat ja notkelmat ylittyvät rivakasti vetämällä. Suuremmat ojat puolestaan ylittyvät pelkästään 2 ohuen puurangan avulla. Puurulevy valmistetaan 1,2 kertaa 2,7 metriä kokoisesta levystä, joka leikataan ja muotoillaan sopivaksi. Vetoliinarenkaat puristetaan hydraulisesti alumiinirenkaista. Varusteisiin kuuluu lisäksi 7 vetoliinaa, jotka on mitoitettu niin, että keskelle tulee pisin eli 4-metrinen liina, ja seuraavaksi porrastettuna 3-metriset ja viimeiseksi 4 2 metrin mittaista liinaa. Näin vetäjät eivät sotkeudu toisiinsa, vaan kaikille jää riittävästi tilaa vetämiseen. Vetoliina kiinnitetään alumiinirenkaisiin niin sanotulla palomiehen hakasella niin, että lukko-osa tulee ylöspäin. Tällöin lukko ei aukea missään vetovaiheessa, eikä tartu kiinni kiviin eikä kantoihin. Hirvi sidotaan levylle joko selälleen tai kyljelleen. Tärkeintä on saada hirven pää tukevasti levyn keulaan kiinni, esimerkiksi turvasta lävistämällä. Lopuksi hirvi sidotaan ristiin varusteisiin kuuluvalla sidontanarulla. Naru tulee kiristää niin, että levyn reunat taipuvat noin 10 senttiä ylöspäin. Annako tänne? Tiukka sulla muuten reikkä. Tänne. Tuosta vaan. Kyllä se taitaa siinä. Kyllä se tuossa. Puurulevy on erittäin liukas, kestävä ja tunteeton iskuille, kolhuille ja pakkaselle. Levyn liukkauden ansiosta pienemmät eläimet kulkevat pienemmälläkin porukalla. Talviolosuhteissa on mäkisessä maastossa syytä olla perässä niin sanottu jarrumies. Ylivoimaisten veto-ominaisuuksien lisäksi puuruhirvenvetolevy suojaa erinomaisesti arvokasta nahkaa iskuilta ja kolhuilta, sekä suojaa esimerkiksi peltohirvien metsästyksessä hiekalta ja muralta. Vuosien kokemuksen myötä puurulevy on osoittautunut ylivoimaisesti parhaaksi suurriistan kuljetusvälineeksi vaikeakulkuisessakin maastossa.